Hyvää keskiviikkoiltaa täältä niin sanotusta Gondolista. Selostamo Antti Niemi, Mikko Inonen valmiina ja lohkoaan ottelu kyseessä. Näin pelaajat maskoteiden ja erotuomarien kerran astelevat loistavassa kunnossa olevalle nurmimatolle. Kyllä siinä Antti poikaan kelpaa tänään kirmata. Tämä kenttä näyttää todella hyvältä täältä ylhäältä katsottuna. Että tietenkin se vähän valehtelee, että olisi kiva käydä tuolla kentällä tasolla katsomassa, missä kunnossa se on. Mutta kenttämestari on kyllä tehnyt erinomaista työtä, näyttää siltä. Maalivahdin alueetkin täysin virheettömät. Jopa joo, että yleensä ne on se osa kenttää, missä hiekkaa näkyy, mutta näyttää olevan ihan viimeisen päällä. Suomi tarvitsee tänään ehdottomasti täyttä pistepottia. Muuten EM-kisapaikka voidaan lopullisesti haudata. Noin 37 000 katsojaa paikalla. Seuraavaksi hiljennymme kuuntelemaan kansallislauluja. Siinä Antti Suomen kokoonpano. Kerro nyt pikaisesti vielä oma näkemyksesi. Studio jo analysoi Suomen ryhmityksen. Itse mielenkiinnolla tietenkin näin mediaseksikkäästi. Kiva nähdä, miten heidän yhteispeli toimii. Varmasti haluaa pelata yhteen löytyy. Hatunosto myös kaikille suomalaisfaneille, jotka ovat tulleet tänne paikan päälle kannustamaan Suomea tähän historiallisen otteluun. Lubos Mitchell Slovakiasta on ottelun erotuomarina. Katsotaan mitä tuleman pitää. Ja nyt lähtee Portugali. Pallo tulee keskiympärään, täällä piippuhillalla ollaan ja näin pallo tuli ensimmäisen kerran Suomen rangaistolta räjäs. Hyvin on mukana tässä tilanteessa Jääskeläinen ja taas tullaan aika kovaa. Jääskeläinen hoitaa tämän tilanteen ja tilanne rauhoittuu. Tässä oli todella lähellä sellainen tilanne, että tämä peli olisi lähtenyt aivan identiteetti Serbia peliä mukaan. Kallio on aloittanut pelin itse asiassa aika hyvin ja varmasti pitää itsekin sitä, mitä peli on lähtenyt liikkeelle verrattuna viime peliin. Nyt on Kalliolla kiirettä. Tihineen, kaksikertainen Belgian mestari Ander Lehtistä otti pääpallon. Aikamoisen sähkästi on peli lähtenyt käyntiin ja Kallio. Litmasta haetaan. Litmanen. Häneltä aika vaikea syöttö taaksepäin. Nyt on pientä panikkia Suomen puolustuksessa. Gomez! Ja laukaus tulee ja ei siitä tule valmista. Veto menee 3-4 maalin mitta ohi. Nuno Gomezhan on piikissä numero 21. Hänhän teki Helsingissä Portugalin tasoitusmaali silloin 42 minuutin kohdalla 1-1. Palloa laitaan. Ja laidalta löytyy Pasanen. Pasanen haki Forssellia suoralla pystysyötöllä. Forssell. Ja nyt tulee Forssell. Forssell käyttää vähän käsiäänkin hyväkseen. Forssell siirtää Litmaselle. Litmanen! Ja pallo maaliin! Jari Litmanen vie Suomen 1-0 johtoon! Ja nyt ei kyllä säästellä ääniäntetä! Täältä tulee hehkua! Ja täältä tulee Suomen 1-0 maali! Maalintekijänä kaikkien aikojen suomalaisjalkapalloilija Jari Litmanen 1-0! Upea käännös sivulle, räjähtävä laukaus! Tässä tulee ja upea maali! Tämä on sellainen maali, jolla sen tekee pelaajalla itseluottamus kohdalle. Loistava suoritus. Oli upea osuma, 1-0. Ei pöllömpi suoritus. Ei todellakaan. Valitettavasti täällä on aikamoisia ongelmia näiden linjojen kanssa, mutta tärkeintä on edelleen, että kuva välittyy Suomeen, kun pallo Litmaselle. Litmanen joutuu katsomaan, mistä löytyy vapaata miehen. Hyvä veto etukulmaa kohden, ohi menee. Toki siinä näki ajoissa, että pallo ei maalia kohden tulee, mutta olipahan oiva syöttö maita pitkin. Ja nyt on paha, nopea vastahyökkäys tulossa Portugalilta ja jälleen yleisö herää, kun Portugali tulee vahvasti. Ja on paha
tilanne. Aikamoista Tommi, mutta hyvin pelataan Suomen puolustuksessa. Tulee Kolkka mukaan. Heikkinen oli siinä puolustuksen apuna. Nyt saa pallon Litmanen. Aika huolimaton roiskaus. Nyt tulee Portugali. Näin lähtee puolestaan Portugali jälleen rakentamaan omaa hyökkäystä keskiympyrästä. Siellä edelleen on Portugalilla pelitila hallussa. Yleisö herää kannustamaan omia jälleen, kun kotijoukkue tulee. Pasanen. Lisäaikaa vetelee viimeisiään. Tauko lähestyy vääjäämättä. Nyt ei mitään nukahdusta tähän ensimmäisen puolen loppuun. Pillivihellykseen päättyy ensimmäinen puoliaika. Olipahan värikäs. Ensimmäinen 45-minuuttinen. Ja Tommi Grönlund ennen kuin siirretään lähetystä tuonne Helsingin Pasilan suuntaan. Vedäpäs yhteen äsken nähty. Alku oli aika sähäkkä ja ei tää ihan semmoista. Kyllä mä odotin, että Portugali vyöryttää vielä enemmän ja saatiin ihan hyvä puoliaika. Unelma elää. Kyllä. Ja tästä tilastoja. Kertovat Suomen hallinnasta. Ja ei muuta kuin lähetystä studioon. Tervetuloa takaisin studion puolelle. Tällä kaksikolla tai kolmikolla käydään puimaan ensimmäistä puoliaikaa. Mennään pidemmittä puheitta suoraan ensimmäiseen tilanteeseen ennen kuin puhutaan laajemmin. Ja se on tilanne, josta syntyi 1-0 tai pikemminkin 0-1. Ja mikäs tässä on sellainen, joka meitä kiinnostaa? Joo, tää on se tilanne, että pitäisi pyrkiä enemmän reunasta tulemaan, koska keskellä on tiivistä, mutta tästä tulee helposti ohittajia ja kyllä ammattimies tuosta maalin tekee. Mutta tämä on yksi tapa, miten pitäisi näissä peleissä tulla reunan kautta. Olisiko topparilla jotain tehtävissä? Toppari jäi selän taakse. No se on joo, mutta täytyy sanoa, että ei tuohon oikein pääse. Se on vitosen sisällä, se tulee vaikeana tuohon alas ja tietysti topparin täytyy olla etupuolella, ettei pääse tuommoista liippiä tekemään. Veskarille ei ole mitään tekemistä enää, koska se voi lähteä jo mihin suuntaan tahansa tuosta. Näin, eteenpäin kohti toista puoliaikaa.